kaikille ja tervetuloa uuden Camp Harjula-jakson pariin. Nyt mä oon menossa tänne talo-taloon tutustumaan erilaisiin tulisia vaihtoehtoihin. Minkälainen tulisia sopisi meidän taloon, joka lämmitetään maalämmöllä? Siitä tietää kertoa lisää valmistuneelta Kari. Mennään kysymään. Tulkaa mukaan. Täällä on takkoja, mistä valita, mutta vähän vinkkejä tarvittaisiin. Moikka Kari, tervehdys. Tervetuloa. Kiitoksia. Hei, nyt ollaan miettimässä sitä tulisia meidän kotiimme. Niin mistä olisi hyvä lähteä liikkeelle? No niin. Ensimmäisenä asiana on hyvä miettiä se, että mitä sieltä takalta tulisilta odotetaan. Halutaanko sitä käyttää lämmittämiseen, tunnelmanluontiin, ruoanlaittoon ja niin edelleen. Aivan totta. No, meidän tapauksessa koti lämmitetään kivitalo ja lämmitetään maalämmöllä, niin se varmaan ratkaisee jo monta asiaa. Maalämpö, niin silloin se on edullista energiantuottoa ja silloin sitä takkaa ei tarvitse käyttää lämmittämiseen, niin kyllä silloin kiertoilmatakka on yleisin. Ja varsinkin jos on vielä niin, että halutaan sitä tulta nähdä useampaan suuntaan, niin varavistakoissa on rajoitteita tehdä niitä luukkuja useampaan suuntaan. Kiertoilmatakkahan toimii sillä tavalla, että se huoneilma lämpenee sillä tavalla, että ilma tulee takana alaosasta, se lämpenee sen takkahuoneen ympärillä. Joo. Ja tulee sitten ulos sieltä takan yläosasta ja leviää sitten koko huonetilaan. Se fysiikan ilmiö, jos lämpö nousee ylöspäin, niin se Joo. aiheuttaa sen, että lämpö leviää koko huonetilaan. Kun suunnitellaan, niin mietitään jo se, että paitsi että miltä se takka näyttää, miten se sijoittuu sinne, niin että miten hoidetaan nyt se takan paloilma-asia. Aivan. Se voidaan moderneissa taloissa hoitaa suljetuksen niin, että se takan palaminen, takkaa voidaan käyttää suljetulla järjestelmällä, jolloin paloilma takkaan tuodaan suoraan takkaan ulkoa ja se ei käytetä huoneilmaa ollenkaan siihen palaamiseen. Joo. Ja se paloilma voidaan tuoda joko putkella takan alle, Joo. tuodaan esimerkiksi sokkelista ja valun sisällä takan alle, tai toisena vaihtoehtona, mikä on yleistynyt nopeasti, on se, että laitetaan sellainen hormi, jossa on kanava myöskin paloilmalle. Tuodaan se paloilma sitä hormia myöten takan sisälle ja saadaan sillä tavalla suljettu järjestelmä. Joo. Jälkimmäistä mä oikeastaan suosittelen, se antaa sen mahdollisuuden, että takka voidaan sijoittaa hyvin vapaasti eri paikkoihin, Kyllä. että mitään putkia valaa sinne takan alle. Sitten kun se takka on valittu, niin miten edetään siinä vaiheessa? No niin, tämä on hyvä kysymys. Ja nyt tuli aikaisemmin esille, että nämä viranomaisvaatimukset on tehtävä tulisia ja hormisuunnitelmat, joita tarvitaan sinne viranomaisten hyväksyntämenettelyihin. Ja jotta ne voidaan kaikki laatia ja myöskin asennuskuvat laaditaan, me tarvitsisimme kohteesta pohjakuvat, leikkauskuvat ja muut rakennekuvat, jotka vaikuttavat siihen, kun se takka sijoitetaan, siinä huomioidaan takan painoasiat ja sitten hormin läpivientiin liittyvät asiat. Niihin me tarvitsemme nämä kuvat ja niiden pohjalta sitten valmistuneen suunnittelu voi tehdä nämä tulisia ja hormisuunnitelmat sillä tavalla, että saadaan myöskin viranomaiset tyytyväiseksi näiden osalta. Ja aikataulullisesti tietysti kannattaa myös tässä asiassa olla ilmeisen ajoissa liikkeellä. Kyllä, ensinnäkin on niin, että ne suunnitelmat on hyvä tehdä, koska se vaikuttaa monet sen talon kokonaisuuden suunnitteluun. Mutta tämä takan asentaminen kannattaa ajoittaa sillä tavalla, että siellä niin kuin talon lattiapinnat ja muut eivät ole vielä valmiina. Ja mielellään myöskin ne ei olisi vielä puhallusvilloja puhallettu, vaan hormi asennetaan siinä vaiheessa, että kaikki nämä läpiviinit on tehty ja sitten kun se tehdään se tiivistykset siihen ympärille, niin saadaan talon tiiveysmittaukset ja muut hoidettua sitten asianmukaisesti. Kiitoksia oikein paljon Kari näistä vinkkeistä ensirakentajille ja nyt jäädään odottelemaan sitten sitä on takkaa saapuvaksi. Kiitoksia lämpimät onnittelut teidän projektille ja me toteutamme teidän unelmasta sen tulisia osa. Kiitoksia paljon. Moi moi! Moi.
tällaista tällä kertaa. Nyt jos tykkäät näistä videoista, ne ei muuta kuin Marianne Harjulan YouTube-kanava tilaukseen. Vaikka saman tien, niin näet ja kuulet, että mistä seuraavassa videossa jälleen puhutaan ja pölistään. Moikka!